Joukkoistaminen. Ja mikä on joukkoistaminen? No, joukkoistaminen on ehkä hieman parempi käyttää suomennoksena äh, sanasta crowdsourcing ja tietenkin joukkolähteittäminen. Okei, okay, joo. Eli crowdsourcing termistä tulee ja <coughs> melkein oikeastaan tekemässä siitä liian yksityiskohtaista, niin ylipäätänsä puhutaan joukon käyttämisestä tai sen hyödyntämisestä. Ja kaikki perustuu siihen, että mitä enemmän ihmisiä on, sen enemmän on älyllistä voimaa. Ja tätä joukkoistamista on pyritty hyödyntämään monissa asioissa, mutta erityisesti esimerkiksi journalismissa tänä päivänä. Ja nämä voivat olla todella yksinkertaisia asioita. Esimerkiksi Ruotsissa tehtiin niin, että kysyttiin, että mikä on sun asuntolainan korko ei mitään muuta. Ja otettiin sitten erilaisia tietoja ympäri maata, siihen piti laittaa sijaintia, minkälainen asunto ja sitä Ja sitä kautta saatiin semmoista tietoa, mitä, mihin ei pystytty pääsemään muuten käsiksi. Oli ainoastaan jonkunnäköisiä tiettyjä laskelmia, mutta pankit eivät antaneet sitä tietoa, eikä näiden laskelmien kautta oikein pystytty saamaan kovin varmaa tietoa. Niin tämän avulla siihen sitten onnistuttiin saamaan vielä varmempaa tietoa. Tätä voidaan käyttää monessa muussakin tapassa, eli esimerkiksi jopa yritykset voivat sitä käyttää mon tietyllä tavalla markkinoinnissa. Et yhtenä esimerkkinä voi olla vaikka tämä, että laitetaan yrityks yrityksen Facebook-sivulle, laitetaan, että hei, meillä on tällainen kuva, muokkaa siitä tähän teemaan liittyvä. Paras palkinta on tällä ja tällä. Ja tämmöisen tuloksena sitten tulee ihan hirveät määrät näitä muokkauksia, niistä ei tarvitse maksaa mitään, mutta se palkinto, ja sieltä voidaan valita se paras mahdollinen. Ja siellä voi olla paljon graafisia suunnittelijoita, jotka on tehnyt niitä, siellä voi olla ihan semmoisia harrastelijoita, mutta sieltä voi tulla todella hyviä lopputuloksia. Ja tietenkin tämä on yrityksen intressi saada erityisen halva reitti ja hyvä lopputulos. Kuten myös se, että se itse joukkoistamisen ää, työväline, luo aika paljon näkyvyyttä sille yritykselle. Ja kyllähän ne pelaa sitä vielä sillä tavalla, että ne laittaa esimerkiksi Facebookiin sen, että tykkää näistä ja näistä, joka lisää sen näkyvyyspotentiaalia ja voit jakaa näitä ja eniten tykkäyksiä saanut, bla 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 bla. Tieteessä voidaan käyttää joukkoistamista ja tässä sitten riippuu aina, että mistä tieteestä on kyse. Mutta tota, ihan oikeastaan lääketieteellisessäkin tutkimuksessa voidaan laittaa ihmisiä menemään nettiin ja pelaamaan jonkunnäköistä logiikkapeliä. Ja kun ne pelaavat tätä logiikkapeliä, niin ne samalla oikeastaan ratkoo jotain todella monimutkaisia proteiinikaavoja. Ja tätä ei voi millään tavalla korvata koneella, koska me saadaan tämmöinen älyttömän iso ihmismassa kaikki ratkomaan sitä tiet niitä tiettyjä. Pulmia. Ja sitten se on vielä semmoinen kyky ihmisellä, jota oikein kone ei pysty samalla tavalla ratkomaan. Tai se vaatisi niin älyttömän ison laskentaohon, että se olisi hirveän kallista. <köhön> <köhön> Mutta tota, ää, mä yritän miettiä, no, ehkä siinä on tarpeeksi esimerkkejä. Eli joukkoistaminen on hyvin vahva asia ja miksi on tällä hetkellä vielä enemmän esillä on juuri siinä, että teknologia yhä enemmän mahdollistaa parempaa hyötymistä joukkoistamisen kautta. Yhtenä esimerkkinä on tietenkin internetti. Meillä voi helposti laittaa tämmöisen viestin, että hei, laita tänne jotain tietoja, tehtää peli tai mitä tahansa ja se leviää todella nopeasti ja sillä saadaan nopeasti tuloksia samanaikaisesti tälle joukkoistamiselle on saatu myös se teknologia, että voidaan tehdä enemmän sovellutuksia, jotka mahdollistaa tämän. Kuten esimerkiksi tämä, tämä, tämä lääketieteellinen peli, jossa ratkottiin proteiinikaavoja. Ja tässä on tietenkin sit se asia, että tämä ei oikeastaan tietyllä tavalla palkitse ihmisiä, eli ne ei tietenkään saa mitään palkkaa siitä, mutta sen takia joukkoistamisessa pitääkin pystyä tekemään se itse asia mielekkääksi. Eli juurikin jos on joku peli, ja kyllä sekin riittää tietyllä tavalla, että <coughs> ihmiset kokee se tehdä jotain hyödyllistä, olla merkityksellisiä. Mä muistan myös tämmöisen ohjelman, joka ei itsessään vaatinut, että teen mitään, mutta mä lainasin Mun prosessin, prosessorin laskentistehoa sille ohjelmalle. Eli tämä oli samantyyppinen, jossa oli ä, lääketieteellinen tutkimus, ja ne lähetti tiettyjä tämmöisiä ongelmia tämän netin kautta näihin ohjelmiin. Ja sitten sä pystyt laittaa sen ohjelman purkamaan sitä, ja se käytti jonkun tietyn prosentuaalisen luvun, ja sä pystyt myös määrittelemään sen. Ja lähetti ne vastaukset sitten takaisin. Mutta näissä on se, että sä et voi tietyllä tavalla laittaa tekemään kaikkia duunia. Ja tämä pätee tietenkin toimittajiin, eli sä et voi toimittajana <coughs> laittaa sille, että hei, tehkää tämä juttu tai jotain tämän tyyppistä. Et se joukkoistaminen on juurikin erittäin, sen tarkoitus olla erittäin simppeli tehtävä, jossa ei voi tehdä kauheasti virheitä. Ja jos se ei olisi myöskään tietenkään sitten niin suurta trollausriskiä. Ja tässä tämä toimikin parhaita. Joukkoistaminen ei ehkä toimi tosi monimutkaisissa tehtävissä, tosi semmoisissa projektiluontoisissa, joissa pitää tehdä vähän enemmän. Et se lähinnä on, että se, joka sen aloittaa, luo jonkun todella yksinkertaisen tehtävän ja vaikka monia, jakaa ne todella simppeleihin osiin ja antaa sitten tietylle massalle ihmisiä tehtäväksi. Jos on liian monimutkainen, niin siinä on ongelma se, että tulee todella helposti suuri määrä vääriä vastauksia. Ihmiset ei jaksa tehdä sitä, koska miksi tekisivät he kuitenkin ihan täyttä, tai täysin uhraavat omaa aikaansa jollekin toiselle taholle. Ja trollauksen mahdollisuus on nyt sitten ehkä se, että et pyrkii vaan miettimään, että olisiko jollakin iloa siitä, että ne trollaisi tässä asiassa. Useimmiten ei. Sanotaan, että jos vaikka tämä logiikkapeli kyseessä, niin tuskin kun trolli siellä, hei, ratkon näitä väärin. Ei se tule aikaa semmoiseen. Vaan jos se pystyy jollakin tavalla saamaan näkyvälle paikalle jonkun trollin, niin se varmasti sitten saattaa tuota, insentivoida näitä trolleja tekemään niin. Etes, tässä ehkä hyvänä esimerkkinä on nämä äänestykset, tai jos saa ehdottaa mitä tahansa. Et sanotaan, että joku sipsi valmistaa vaikka julkaisee tämmöisen pohjan, missä saa tehdä ihan minkä vaan maun sipsejä, niin voitte kuvitella mitä siihen tulee. Ja mikä voittaa sen äänestyksen sitten myös. Sitä on joukkoistaminen. Katsotaan mitä se tulee olemaan. Tulevaisuudessa. Höh, lyhyt video.